Tuleeko sitä meidän piristämisvarkku Suomi? Te varmaan tiedätte, ketkä saa kauneimmat naiset. No. Rokkarit. Tää alkaa soittamaan kitaraa. Oh. Piti saada vähän kaikua. Tää vaihtuu. Ei oo neläkä. Pitää olla kova ja vittumainen. Urplaa kuuntelee vaan urpus. Hyvä ulkonäkö koskee etenkin naisia, mutta on siitä hyötyä myös miehille. Satana kohteen! Helvetti, arvoisaikko nämä näyttämään jotain ääliöltä? No nää näytit ääliöltä. Haetaan rumpalia Velvet Underground-tyyppistä musiikkia soittamaan bändiin. Tärkeintä on asenne. Aiotko nää saa tänään? Vaihan mä ainakin puhtaat kalsarit. Analla on isompi. Saatte vielä isältänne selkää. Saatiin jo.